No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Ruokavideo täällä taas, moi. En jaksa tehdä videoita tälle kanavalle. Katsotaan taas joskus sitten, kun mä haluan taas tehdä tälle kanavalle videoita. Tällä hetkellä on niin paljon muita projekteja, että en jaksa tehdä tälle kanavalle mitään, niin joo. Jätetään noin uusi vuosi lähtölaskentapäivä väliin tälle kanavalle ja niin poispäin. Katsotaan taas ensi vuonna sitten uusiksi, jos silloin jaksas tehdä tännekin kanavalle videoita. Mä en jaksa tehdä mitään, kun mulla on tuo pelin kanavalla joka päivä pelivideokuvaus ja sitten tuon Jonttu Vlogs kanavalla tuolla live, niin ei jaksa tehdä. Ja sitten pitää tehdä TikTokia ja niin poispäin. Et joo, mä luovutan. Mä en jaksa tehdä tänne kanavalle mitään. Et joo. Näin on.